Taksilink-järjestelmä on kehitetty yhdessä taksiautoilijoiden kanssa helpottamaan taksiyrittäjien taloushallintoa. Taksiautoilija voi sovelluksen avulla sähköisesti hoitaa ajovuorojen seurannan, palkanlaskennan, laskutuksen ja kassakirjanpidon. Taksiautossa syntyvät vuororaportit siirtyvät Taksilinkin kautta autoilijalle tarkastettaviksi. Autoilija tallentaa Taksilinkkiin käteistapahtumat, palkanmaksut ja laskutiedot. Taksilink lähettää autoilijan puolesta kuljettajille palkkalaskelmat, asiakkaille laskut ja tilitoimistolle ajotuottojen kuukausiyhteenvedon, laskutustiedot, palkkayhteenvedon sekä kassakirjan. Taksilinkin avulla voit luopua aikaa vievästä käsinlaskennasta ja paperityöstä. Kun silloin oikeasti se piti, että otanpa kaiken tämän paperiläjän nyt tähän, levitän sen, sitten aletaan tekemään, koska ainakaan minun järjestelmällisyydelläni sitä ei tehty päivittäin, kun tultiin töistä. Sitä oli aika väsynytkin, tai on edelleenkin aika väsynytkin, niin sitten nyt ei tarvitse semmoisia ajatella sitten. Palkan laskeminen aloitetaan antamalla maksupäivä. Sen jälkeen valitaan työntekijä, jolle palkka halutaan maksaa. Ohjelma etsii kuljettajan ajamat ajovuorot, joista palkkaa ei ole vielä maksettu. Autoilija voi valita vuoroista mukaan vain osan tai maksaa palkan niistä kaikista. Ajopalkan lisäksi kuljettajalle voidaan maksaa myös muuta palkkaa, kuten esimerkiksi sairausajan palkkaa, pyhätyökorvauksia, luontoisetuja, verovapaita korvauksia tai vähentää palkasta mahdollisesti maksettuja palkkaennakoita. Yhteen palkka-ajoon voidaan valita yksi tai useampi työntekijä, minkä jälkeen palkka-ajo on valmis hyväksyttäväksi. Autoilija voi halutessaan tulostaa listan maksettavista palkoista ja työntekijät saavat palkkalaskelmat sähköpostiinsa tai e-kirjeitse. Kuukauden päätyttyä autoilija vielä lähettää palkanlaskennan tiedot tilitoimistoonsa ja tulostaa maksuohjeen verotilille tai eläkeyhtiön maksettavista suorituksista. Taksilink-palvelukonseptia voi hyödyntää välittömästi kuka tahansa Suomessa toimiva taksiautoilija yksin tai yhdessä oman tilitoimistonsa kanssa. Ohjelma on riippumaton taksamittaritoimittajista eikä ole tilitoimistosidonnainen. Oikeastaan odotin aika paljon siltä, että jää se semmoinen itse manuaalinen suorittaminen jää vähemmälle ja kyllä on oikeastaan ihan positiivisesti yllätti heti alkuunsa, kuinka valmis systeemi oli. Ja palkanlaskentahan se tuo ison avun sitten, että ei tarvi itse hoitaa niin paljon sitä laskentahommaa. Kokemusta on oikeastaan oli aikaisemmin parilta muulta toimittajalta tämmöistä ohjelmistosta ja on molemmista niistä järjestelmistä on kehittynyt huomattavasti nämä. Parasta on helppous, nopeus ja virheitä ei tule. Sähän pääset vaikka tästä kopilta katsomaan sitä kuukauden saldoa tai jotakin, mitä nyt ikinä haluat sieltä hakeekaan tietoa. Sieltä saa palkkajutut ja kaikki muutkin. Mä näen sähköpostista, milloin ajovuorot on päättynyt ja tää on ollut se mun mielestä kaikista kivointa. Että kyllä kannattaa ehdottomasti ainakin kokeilla.